vaikuttava on Hauis Viljasella ja siitä lähtee. Viljasen määrätietoinen puolustuspilli ja Hilska vääntää sieltä nyt väkisinkin ohi, häntä joutuu repimään ja kyllä, siitä tulee hyvältä paikalta vaan Popan potku, tuleeko vielä keltalappunen, kyllä. Hieman ilmaiseksi siinä nyt HJK hoitelee tuon tilanteen päin Mäntyä, Halme joutuu siitä ottaa. Uusitalo on valppaana. Taisi olla suora luukispallo jää edelleen piukun tuntua, veto tulee, mutta vielä löytyy sinne paikalle jotenkin sinne Venon tielle. Nyt kyllä jälleen on hieman hermostunut tuo vierasjoukkueen peli. Vaarattomalta näyttää tilanne on kohtautua jälleen. Ensimmäisenä tuo Tuuresi ja taisi olla suora yritys, joka ottaa pienen kimmokkeen muurista. Taijat lähtee kaukaa pommittamaan itse. Päättäväisesti antaa vasemmin puhua, mutta selvästi ohi. Ei ole päässyt nyt oikein rakentelemaan HJK noille selville maalintekijä paikoille, joten nyt Malolo, Odu, allespäin Taivolle. Taivo vasurilla lähtee keskittämään, Forssell saa puskun aikaiseksi, mutta Hylander liippaa pallon maalin yli ja samalla tuolla on sitten puututtu tuohon Forssellin fyysisen presenssin toimintaan. Hän käyttää siellä hieman ilmeisesti käsiä siinä määrin, että vapaa potku tuomitaan tuosta. Mäntynä lähtee kiikuttamaan itse palloa. Nyt vedetään sitten jalat alta siellä keskialueella Odulta. Marko Matronen ei sulata tätä tuomiota. Valitettavasti tosiaan hidastusta en mä nyt tästäkään tilanteesta näe. Tuskin suoraan yritystä nyt sentään on tulossa. Linjan taakse sinne oikean puolelle. Nyt olisi vetopaikkaa sinne alaspäin. Uusi yritys. Kaukaa tulee tuon volleen. Hienosti siinä Annan hallitsee pallon. Ja saa pidettyä vedon matalana. Pikku pompukin ottaa sinne juuri Hylanderin nokan edessä, mutta Hila on varma näissä kyllä. Liimaa palloja nyt lähetä kärsi. Pikku vammoista on nyt sitten palannut Ilveksen kokoonpanoon Antti Koskisen tilalle tuonne oikean laitaan. Hienosti ajarna tavoittaa Soisalon. Soisalon kontopäkikko! Siinä veto! Ei saa Hilska palloa maaliin! Uusi yritys! Ja siitä tulee se pikku! Kyllä! Nyt herät tapaa kotiliesen henkiin. Siellä pitelee itseään nyt sitten Mikael Soisalo juurikin. Hän on saanut tälliin rintaansa ja keltainen kortti nousee siinä Reksopille. Reksopi, joka on ollut läpi tämän ottelun tulisilla hiilillä. Hänen paineensa lisääntyy ja lämpötila nousee. Reksopi ihmettelee, mistä tuo tilanne tuli, mutta kyllä siinä on ilmeisesti Soisaloa sitten torpattu sen verran, että pallo viedään pilkulle. Maaleja tasaisen tahtiin jälleen. Pitää pään Viljanen sinne upottaa! Vasempaa laittaa, kyllä! Evi Bartenden, hän on tämän kauden ilmiö. Hän on komeetta, hän on herrasmies, hän on hyvin monia positiivisia ilmentymiä, niin katsotaan mikä viileys. Hän on herra majuri. Hän tervehtii joukkoa ja taputtaa Ilves-logoa. Todella miellyttävä sympaattinen ahmo. Vaikka ei olisikaan Ilves-fani, niin ei tuosta kaverista voi olla pitämättä. Sellainen taituruus, maailmanluokan peliäljyys, tekniikka, itsevarmuus. Kaikki löytyvät tästä paketista ja jälleen kerran Tenden heilittää maan verkkoja. He ovat ajoittaa jopa hallinneen peliä. Nyt ensimmäisen pojan loppuu vielä vaarallinen tilanne. Sieltä tulee pommi. Muuriin pysähtyy. Kolehmainen selvittää tilanteen. Kuitenkin paine jatkuu. Ajarina saa pidettyä pallon vielä Ilveksellä. Ja sitten se lipuu laidasta yli. Itse asiassa se oli Soisalon esityöstä kyllä. Soisalo siinä oli se pääkapelimestari, joka tuosta räjähtävällä lähtönopeudellaan eteni ja sai keskityksen aikaiseksi, mutta toistaiseksi lukemat vain 1-0. Ja HJK on ollut tässä nyt sitten vastaanottavana osapuolena ainakin ensimmäisen pojan lopussa. Näemme täällä Tammelassa. Näin päästään jälleen tosi toimiin. Petri Viljanen puoltaa pillillään pelin käyntiin ja Ilves on saanut tapettua tätä peliä aika hyvin. 52 minuuttia kohta täynnä. Nyt oikeaan laitaan Jalastolle. Jalasto saa pidettyä pallon pelissä. Mäkisin sieltä murtautuu läpi nyt oikein hienosti murtautuu ja sitten hyödyllinen hetkellä upeasti sieltä pyöräyttää Richard Dutze itsensä vapaaksi. Ohittaa vasemmasta laidasta. Ja täällä tosiaan 1-0. Eino Pau Tendenkin iskemällä pilkkumaalilla. Ja nyt tulee myöhässä tilanteeseen kyllä Marko Matrone. Ja tuosta tulee hyvästä paikasta vapaa potku. Siinä vedetään tylysti jalat alta Kolehmaiselta.
Matroni hieman naureskelee siinä tilannetta. Hänen päästään kontaktia ei ollut aivan niin kova, eikä siitä kyllä korkea taide noustakaan. Mutta tarpeeksi on kuitenkin rikättä, että siitä pystytään niin kuin viheltämään. Eli Kolehmanen antaa syyn Viljaselle viheltää tuo tilanne. Ja hyvästä paikasta pääsee nyt sitten klubi tavoittelemaan tasoitusosumaa. Taija Taiolo, Ranskan mestari 2009. Nyt vaikuttaa Suomen kentillä. Suora yritys ja sinne tolppaan! Ai ai ai, kun oli loistava yritys. Nyt satuttaa hieman Hilanterin kenttien hitsään. Ei kyllä sieltä vanha kenttä nousee muina miehinä. Nyt keskitystä Metsä Kurvalle! Tarvilla lehdistä. Pöhtöreillä huokahtaa syvään. Ei päässyt sinne aivan hyvistä iskemään. Hyvä pallo toimitettiin hänelle tuosta vasemmasta laajasta tai hyvä Aspetreenin keskityksestä, mutta Hilska sytyi tyhjään. Edustuksessa katsotaan millaisia ryhmejä tästä tulee. Etualueella kuitenkin Ilvesmiehistä putsaamassa, Miettinen siellä ensimmäisenä. Nyt Soisalo hidastamassa tai Taivon keskitys Leijalle taka-alueelle. Morelos pauttaa, mutta Hilsen liiga on varmasti seuraava akrobaattinen tuikua. Morelos suorikaisesti aivan täysin voimaista vetoa, siitä ei tule aikaiseksi. Toivottavasti tässä nyt muillakin pelaajilla pysyy jäitä lippiksessä ja hoitavat loppuun asti nämä herrasmiestouhut, ettei tässä tarvitse enempää korttia. Sitten Eksapilta kieltäin korttia, kyllä siitä sitten punainen tulee juuri kun ehdin sanoa, toivottavasti nyt ei näytä. Tämä maukas päänahtaja on kotijoukkueella. Näin päättyy peli. Ilves voittaa 1-0.